Johanneksen ilmestys. Aramea suomi. Johanneksen äidinkielinen versio. Ensimmäinen luku. Jeshuan, Messiaan ilmestys, jonka Jumala antoi, osoittaakseen palvelijoilleen, mitä on annettu tapahtuvaksi pian, kun lähetti vertauskuvat hänen enkelinsä käden kautta palvelijalleen Johannanille. Hänen, joka todisti siitä Jumalan sanasta ja Jeesuan Messiaan todistuksesta, kaikki mitä hän näki. Hänen siunauksensa sille, joka lukee, ja niille, jotka kuulevat tämän profetian sanat ja pitävät ne siinä kirjoitetut asiat, sillä se aika on lähellä. Johannan 7 seurakunnalle, jotka ovat Aasiassa. Siunaukset ja rauha teille häneltä, joka on ja on ollut ja joka tulee, ja niiltä 7 hengeltä, jotka ovat hänen valtaistuimensa edessä. Ja Messias Jeshualta, uskolliselta todistajalta, kuolleiden esikoiselta ja maan kuninkaiden hallitsijalta. Hän rakastaa meitä ja on hänen verensä kautta vapauttanut meidät synneistämme ja tehnyt meidät papilliseksi kuningaskunnaksi, Jumalalle ja Isälle. Hänelle kirkkaus ja valta aina ja iankaikkisesti. Aamen. Katso, hän tulee pilvien kanssa, ja kaikki silmät näkevät hänet, ja myös ne, jotka hänet lävistivät, ja kaikki maan perhekunnat surevat häntä. Niin. Aamen. Minä olen Alef ja Tav, sanoo Herra Jumala. Hän, joka on, ja on ollut, ja tuleva on. Hän, joka ylläpitää kaikkea. Minä, Johannan, veljenne ja työtoverinne poika, kärsimyksissä ja kärsivällisyydessä, jotka ovat Jeesuassa, olin saaressa, joka on kutsuttu Patmos, Jumalan sanan tähden ja Messias Jeshuan todistuksen tähden. Ja minä olin hengessä viikon ensimmäisenä päivänä ja kuulin takaani sen suuren äänen kuin soofarit. Ja ne asiat, jotka on sanottu, mitä näit, kirjoita kirjaan ja lähetä 7 seurakunnalle. Efeso, Smyrna, Pergamo, Tuatira, Sardis, Philadelphia, Laodikea. Ja minä käännyin tunnistaakseni sen äänen, joka kanssani puhui. Ja kun käännyin, minä näin 7 kultaista menoraa. Ja menoroiden keskellä, kun miehen kaltainen ja puetettu efodiin ja rinnan ympäri vyötetty kultaisella vyöllä, mutta hänen päänsä hiuksensa olivat valkoiset kuin lampaan villa ja niin kuin lumi ja silmänsä kuin tulen liekit. Ja jalkansa Lapanian pronssin kaltaiset, pätsissä kuumennetun ja äänensä kuin monien vesien ääni. Ja hänen oikeassa kädessään oli 7 tähteä, ja suustansa lähti terävä miekka. Ja minä näin hänet, niin kuin aurinko ilmestyy voimassaan. Ja kun näin hänet, kaaduin hänen jalkoihinsa kuin kuollut. Ja hän laittoi oikean kätensä ylleni, sanoen, älä pelkää, sillä minä olen ensimmäinen ja viimeinen. Ja joka eli ja joka oli kuollut, ja katso, minä elän aina ja iankaikkisesti. Aamen. Ja minulla on kuoleman ja tuonelan avaimen.
Sen tähden kirjoita, mitä olet nähnyt, ja nämä, jotka ovat nyt, ja ne, mitkä tulevat näiden jälkeen. Niiden seitsemän tähden salaisuus, jotka näit oikean käteni yllä, ja ne seitsemän menoraa, tähdet ovat seitsemän seurakunnan sanansaattajat, ja nuo näkemäsi kultaiset menorat ovat seitsemän seurakuntaa. Toinen luku. Ja Efeson seurakunnan sanansaattajalle kirjoita. Näin sanoo hän, joka pitää kädessään ne seitsemän tähteä, hän, joka kulkee kultaisten menoroiden keskellä. Minä tiedän sinun tekosi ja työsi ja kärsivällisyytesi, ja ette pysty pahoja sietämään. Ja koettelit niitä, jotka sanovat sieluistaan, että apostoleja olisivat. Eivätkä ole, ja havaitsit heidän olevan valhetta. Ja kärsivällisyyttä sinulla on, ja olet kestänyt minun nimeni tähden, etkä väsynyt. Mutta minulla on sinua vastaan, että olet jättänyt ensimmäisen rakkautesi. Muista, mistä olet tullut ulos, ja tee ensimmäisiä tekoja, ja jos et, minä tulen yllesi ja poistan menorasi, ellei tee parannusta. Mutta se sinulla on, että vihaat nikolaitan tekoja, niitä, joita minä vihaan. Jolla on korvat, kuulkoon, mitä henki seurakunnalle puhuu. Ja voittajien minä annan syödä siitä elämän puusta, joka on Jumalan paratiisissa. Ja Smyrnan seurakunnan sanansaattajille kirjoita. Näin sanoo ensimmäinen ja viimeinen, hän, joka oli kuollut ja elää. Minä tunnen sinun kärsimyksesi ja köyhyytesi. Mutta sinä olet rikas. Ja mitä pilkkaa saat niiltä, jotka sanovat sieluistaan olevansa juutalaisia, kun eivät juutalaisia ole, vaan ovat saatanan kansan joukko. Älä missään pelkää, mitä tulet kärsimään. Katso, paholainen on heittävä teitä vankihuoneeseen koeteltaviksi. Ja se on oleva teille 10 päivän kärsimys. Olkaa uskolliset kuolemaan saakka, ja minä annan teille elämän kruunun. Jolla on korva, kuulkoon, mitä henki seurakunnalle sanoo. Joka voittaa, sitä ei toinen kuolema vahingoita. Ja sanansaattajalle, joka on Pergamon seurakunnassa, kirjoita. Näin sanoo hän, jolla on terävä kaksiteräinen miekka. Minä tunnen, missä asustat. Saatanan valtaistuimen paikan, ja sinä pysyt vallassa minun nimeni kautta, ja minun uskollisuuteni kautta, etkä ole kieltänyt niistä taistelunkaan päivistä, ja olet minun uskollinen todistajani kaikkien tähden. Se minun oma uskollinen todistajani, sellainen, joka on teistä, tapettiin. Mutta minulla on sinua vastaan jotain, sillä sinulla on siellä niitä, jotka pitävät vallassa Baalamin opetusta. Hänen, joka opetti Baalakia asettamaan kompastuksia Israelin lasten eteen ja syömään epäjumalien uhreja ja huorin tekemään. Samoin on sinulla myös niitä, jotka pitävät vallassa nakalaita opetusta. Sen tähden tee parannus, mutta jos et, niin minä tulen sinua vastaan äkisti ja sodin heitä vastaan suuni miekalla. Jolla on korva, kuulkoon mitä henki puhuu seurakunnalle.
Voittajalle annan minä salatusta mannasta ja annan hänelle puhtaan velkakirjan. Ja sen velkakirjan päällä on uusi nimi kirjoitettuna, eikä sitä kukaan tiedä, paitsi sen saaja. Ja seurakunnan saattajalle Tootairassa kirjoita, näin sanoo Jumalan poika, hän, jonka silmät ovat kuin tulen liekit, ja jalkansa kuin Libanian bronssi. Minä tunnen sinun tekosi ja rakkautesi ja uskollisuutesi ja palvelemisesi, kärsivällisyytesi ja että viimeiset tekosi ovat enemmän kuin ensimmäiset. Mutta minulla on sinua vastaan paljon, kun suvaitset vaimoasi Iisebeliä, joka sielustaan sanoo olevansa naisprofeetta ja hän opettaa ja eksyttää minun palvelijoitani haureuteen ja syömään epäjumalille uhreja. Ja minä annoin hänelle aikaa parannuksen tekemiseen, eikä hän tahtonut tehdä parannusta haureudesta. Katso, minä heitän hänet ruumisarkkuun, ja ne hänen kanssaan olleet aviorikkojat suureen kärsimykseen, elleivät kadu tekojaan. Ja hänen lapsensa minä kuolemassa tapan, ja koko minun seurakuntani tulee tuntemaan, että minä tutkin munuaiset ja sydämet, ja minä annan teille kaikille tekojenne mukaan. Teille, muille, Tootairassa oleville, minä sanon, kaikille niille, joilla ei ole tätä opetusta, niille, jotka eivät tunne, niin kuin sanotaan, saatanan syvyyksiä. Minä en laita yllenne mitään toisenlaista kuormaa. Sen tähden pitäkää, mikä teillä on, kunnes minä tulen. Ja joka voittaa ja pitää minun tekoni, hänelle minä annan käskyvallan yli kansakuntien. Hän on paimentava heitä rautaisella sauvalla, ja kuin savenvalajan astiat, ne särjetään. Tämän minä olen isältäni saanut, ja minä annan hänelle aamutähden, jolla on korva kuulkoon, mitä henki seurakunnalle puhuu. Kolmas luku. Ja sanan saattajalle, joka on Sardis seurakunnassa, kirjoita. Näin sanoo hän, jolla on seitsemän Jumalan henkeä ja seitsemän tähteä. Minä tunnen sinun tekosi, ja sinulla on se nimi, että elät, mutta olet kuollut. Ja ole ahkera ja vahvista muita, niitä, jotka tulevat kuolemaan. Sillä en minä ole havainnut tekojasi täydelliseksi Jumalan edessä. Muista, kuinka olet kuullut, ja huomioi, kuinka olet saanut, ja tee parannus. Ja jos et herää, minä tulen yllesi kuin varas, etkä sinä tiedä, minä hetkenä minä tulen. Mutta minulla on muutamia nimiä Sardiissa, niitä, jotka ei ole saastuttaneet vaatteitaan ja ovat arvolliset vaeltamaan valkoisissa minun edessäni. Joka näin voittaa, puetaan valkoisiin vaatteisiin, eikä hänen nimeään pyyhitä pois siitä elämän kirjasta, ja minä tunnustan hänen nimensä isäni edessä ja hänen enkeleidensä edessä, jolla on korva kuulkoon, mitä henki seurakunnalle puhuu. Ja Filadelfian seurakunnan sanan saattajalle kirjoita. Näin sanoo pyhä totuus. Hän, jolla on Daavidin avain, joka avaa, eikä ole sulkijaa ja joka sulkee, eikä ole avaajaa. Minä tunnen sinun tekosi ja katso. Minä olen antanut sinun eteesi avatun oven, jota kukaan ei pysty sulkemaan,
koska sinun voimasi on vähäinen ja olet pitänyt minun sanani, etkä kieltänyt minun nimeäni. Ja katso, minä annan saatanan kokouspaikasta niitä, jotka sanovat olevansa sielustaan juutalaisia, eivätkä ole, vaan valehtelevat. Katso, minä laitan heitä tulemaan ja palvomaan jalkojesi edessä ja tuntemaan, että minä rakastan sinua. Koska olet pitänyt minun kärsivällisyyteni sanan, minä varjelen sinut siitä koettelemuksesta, joka on tuleva tapahtumaan yli kaiken asutun maan, koettelemaan maan asukkaita. Minä tulen äkisti. Pidä se, mitä sinulla on, ettei kukaan ihminen ota kruunuasi. Ja joka voittaa, minä teen hänestä pylvään Jumalan temppeliin, eikä hän enää lähde ulos. Ja kirjoitan hänen ylleen minun Jumalani nimen ja uuden kaupungin, Jerusalemin nimen, sen joka laskeutuu minun Jumalani luota ja minun uuden nimeni. Jolla on korva, kuulkoon, mitä henki seurakunnalle sanoo. Ja Laodikian seurakunnan sanansaattajille kirjoita. Näin sanoo aamen, uskollinen todistaja ja totuus, ja Jumalan luomakunnan alkulehti. Minä tunnen sinun tekosi, ettet ole kylmä etkä kuuma. Täytyy joko olla kylmä tai olla kuuma. Jos olet haalea, etkä kylmä tai kuuma, minä olen oksentava sinut suustani. Koska sinä sanot, että olet rikas ja menestynyt, etkä mitään tarvitse, etkä tunne, että sinä olet sairas ja kurja ja köyhä ja alaston. Minä neuvon sinua ostamaan minulta kultaa, tulessa koeteltua, että menestyisit ja pukeutumaan valkoisiin vaatteisiin, ettei alastomuutesi häpeässä paljastuisi, ja silmävoiteella voitelemaan, että näkisit. Niitä, joita minä rakastan, minä nuhtelen ja minä kuritan, ja minä näen vaivaa. Sen tähden tee parannus. Katso, minä seison ovella ja koputan. Jos ihminen kuulee ääneni ja avaa, minä astun sisään ja aterioin hänen kanssaan, ja hän minun kanssani. Ja voittajan annan istua kanssani minun valtaistuimeni yllä, kuten minä olen voittanut, ja istun isäni kanssa hänen valtaistuimensa yllä. Kenellä on korva? Kuulkoon, mitä henki puhuu seurakunnalle. Neljäs luku. Näiden jälkeen minä näin ja katso. Taivaissa avattiin ovi, ja se ääni, jonka kuulin puhuvan kanssani, oli kuin shofar. Sanoen, nouse tänne, ja minä näytän sinulle, mitä on annettu tapahtuvaksi näiden jälkeen. Ja äkkiä minä olin hengessä, ja katso, taivaissa oli asetettu valtaistuin, ja sen yllä oli istuja. Ja istuja oli kuin kivien olemuksen kaltainen, jaspiksen ja sardionin ja pilvien sateen kaari, joka ympäröi valtaistuinta. Oli kuin smaragdi. Ja valtaistuimen ympärillä oli 24 valtaistuinta ja niiden yllä 24 vanhinta, jotka istuivat pukeutuneina valkoisiin vaatteisiin ja kultaiset kruunut päidensä yllä. Ja valtaistuimesta lähti ukkosia ja salamoita ja ääniä. Ja valtaistuimen edessä oli palamassa 7 lamppua, jotka olivat ne 7 Jumalan henkeä. Ja valtaistuimen edessä lasinen meri, kuin kristallin kaltainen,
ja keskellä oli valtaistuin. Ja valtaistuimen ympärillä 4 olentoa, jotka olivat silmiä täynnä edestään ja takaansa. Ensimmäinen olento oli kuin leijona, ja toinen olento häränkaltainen, ja kolmannella olennolla oli kuin ihmisen pojan kasvot. Ja 4. olento oli lentävän kotkan kaltainen. Jokainen näistä 4 olennosta seisoi, ja heillä oli kynnet, ja yllään 6 siipeä ympäröimässä, ja sisältä täynnä silmiä. Eivätkä he vaienneet päivin eikä öin, vaan sanoivat, pyhä, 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 Jumala, kaiken ylläpitäjä, joka on, oli ja tuleva on. Ja nämä 4 olentoa antoivat kirkkauden ja kunnian ja siunauksen tunnustuksen valtaistuimen yllä istuvalle, joka elää aina ja iankaikkisesti. Aamen. 24 vanhinta kumartuivat valtaistuimen yllä istuvan edessä ja palvovat aina ja iankaikkisesti. Aamen hänelle, joka elää, ja heittävät kruununsa valtaistuimen eteen, sanoen, Herramme ja Jumalamme, sinä olet arvollinen saamaan kirkkauden ja kunnian ja vallan, koska sinä olet kaiken luonut, ja sinun tahtosi kautta ne ovat sinun luotusi. Viides luku. Ja minä näin valtaistuimen yllä istuvan oikealla puolella oli kirjakäärö. Sisältä ja ulkoa kirjoitettu ja 7 sinetillä sinetöity. Ja minä näin, toinen voimallinen enkeli julisti kovalla äänellä, kuka on arvollinen avaamaan kirjakäärön ja murtamaan sen sinetit. Eikä kukaan pystynyt taivaissa, eikä maan päällä, eikä niistä, jotka maan alla ovat, avaamaan kirjakääröä ja murtamaan sen sinnettejä ja siihen katsomaan. Ja minä itkin paljon, kun ei löytynyt arvollista avaamaan kirjakääröä ja murtamaan sen sinnettejä. Ja yksi vanhimmista sanoi minulle, älä itke, katso, leijona Jehudan sukukunnasta on voittanut Daavidin juuri avaa kirjakäärön sinetit. Ja minä näin valtaistuimen ja niiden 4 elävän olennon ja vanhimpien keskellä oli karitsa, joka oli kuin tapettu, ja hänellä oli 7 sarvea ja 7 silmää. Nämä ovat ne 7 Jumalan henkeä, jotka on lähetetty kaikkeen maahan. Ja se tuli ja otti kirjakäärön hänen kädestään, joka istuu valtaistuimen yllä. Ja kun se otti kirjakäärön, 4 olentoa ja 24 vanhinta kumartuivat karitsan edessä. Jokaisella heistä oli kitarat ja kultaiset astiat täynnä suitsuketta. Niitä, jotka ovat pyhien rukouksia, jotka lauloivat uusia ylistysvirsiä ja sanoivat, sinä olet arvollinen ottamaan kirjakäärön ja murtamaan sinetit sen päältä. Koska olet tapettu ja veressäsi lunastanut Jumalalle kaikista sukukunnista ja kansoista ja ihmisistä. Ja olet tehnyt heistä meidän Jumalallemme kuningaskunnan ja pappeja ja kuninkaita, ja he hallitsevat yli maan. Ja minä näin ja kuulin kuin monien enkelien äänen valtaistuimen ympärillä, ja olentojen ja vanhimpien, ja niiden määrä oli 10 000 ja 1 000 000.
ja sanoivat kovassa äänessä, tapettu Karitsa on arvollinen saamaan vallan ja hyvinvoinnin ja viisauden ja voiman ja kunnian ja kirkkauden ja siunauksen. Ja kaikki luodut taivaissa ja maassa ja maan alla ja meressä olevat ja kaikki, mitä niissä on, kuulin sanovan valtaistuimen yllä istuvalle ja Karitsalle. Siunaukset ja kunnia ja kirkkaus ja valta aina ja iankaikkisesti. Ja kun nämä neljä olentoa sanoivat aamen, vanhimmat kumartuivat ja palvoivat. Kuudes luku. Ja kun Karitsa avasi yhden niistä seitsemästä sinetistä, minä kuulin yhden niistä neljästä olennosta puhuvan kuin ukkosen äänellä, tule ja katso. Ja minä kuulin ja näin ja katso, valkoinen hevonen ja sen yllä istuvalla oli jousi, ja hänelle annettiin kruunu, ja hän lähti voittamaan, ja voittaen voitti. Ja kun se avasi toisen sinetin, kuulin toisen olennon, joka sanoi, tule. Ja punainen hevonen lähti, ja sen yllä istuvalle annettiin ottaa rauha maasta, että tappaisivat toisiaan, ja hänelle annettiin valtava miekka. Ja kun avattiin kolmas sinetti, kuulin kolmannen olennon sanovan, tule ja katso. Musta hevonen ja sen yllä istuvalla oli vaaka kädessään. Ja kuulin äänen olentojen huoneesta, joka sanoi, kap mitta, vehnää, dinarin ja kolme kap mittaa, jyviä dinarin ja viiniä ja öljyä, älä vahingoita. Ja kun neljäs sinetti avautui, kuulin olennon äänen sanovan, tule. Ja näin vaalean hevosen ja sen yllä istuvan nimi oli Motha, ja Seol liittyi häneen. Ja hänelle annettiin valta yli maan neljänneksen, tappaa miekalla ja nälän hädällä ja kuolemalla ja maan eläimillä. Kun se avasi viidennen sinetin, minä näin alttarin alapuolella niitä sieluja, jotka on tapettu Jumalan sanan tähden ja sen Jeshuan todistuksen tähden, joka heillä oli. Ja ne huusivat valtavalla äänellä ja sanoivat, kuinka kauan, Herra, pyhä ja totuus, etkö tuomitse ja kosta maan asukkaiden verta. Ja kaikille annettiin, jokaiselle heistä, valkoiset vaatteet, ja heitä käskettiin lepäämään, sillä hetki vähän aikaa, kunnes tulevat täydelliseksi myös heidän työtoverinsa ja veljensä, jotka joutuvat tapettaviksi, samoin kuin nämä. Ja minä näin, kun kuudes sinetti avattiin, ja oli valtava maanjäristys, ja aurinko pimentyi, ja oli kuin karvainen säkkipuku, ja kuu oli kuin verinen. Ja taivaiden tähdet putosivat maan päälle, kuin viikunapuu, joka heittää viikunansa, kun voimallinen tuuli sitä heiluttaa. Ja taivaat poistuivat, kuin kirjakäärö, joka kääritään, ja kaikki kukkulat ja kaikki saaret siirtyivät paikoiltaan. Ja maan kuninkaat ja ruhtinaat ja tuhannet päämiehet ja rikkaat ja voimalliset ja kaikki palvelijat ja vapaat lapset kätkivät sielunsa luoliin ja kukkuloiden kallioihin. Ja sanoivat kukkuloille ja kallioille, kaatukaa yllemme ja kätkekää meidät Karitsan kasvojen edestä. Sillä heidän vihansa suuri päivä on tullut, ja kuka kykenee seisomaan.
7. luku. Ja tämän jälkeen minä näin. 4 enkeliä seisoi maan 4 kulman yllä. Ja pitelevän 4 tuulta, ettei tuuli puhalla maan yllä, eikä veden yllä, eikä minkään puun yllä. Ja minä näin toisen enkelin kohoavan auringon noususta, ja hänellä oli elävän Jumalan sinetti. Ja hän huusi kovalla äänellä näille 4 enkelille, joille annettiin vahingoittaa maata ja merta. Ja sanoi, älkää vahingoittako maata eikä merta eikä puita, ennen kuin sinetöimme Jumalan palvelijat otsistaan. Ja minä kuulin niiden määrän, jotka oli sinetöity. 144 ruhtinasta kaikista Israelin sukukunnista. Jehudan sukukunnasta 12 ruhtinasta, Rubenin sukukunnasta 12 ruhtinasta, Gadin sukukunnasta 12 ruhtinasta, Aserin sukukunnasta 12 ruhtinasta, Naftalin sukukunnasta 12 ruhtinasta, Manassin sukukunnassa 12 ruhtinasta, Simeonin sukukunnasta 12 ruhtinasta, Isaskarin sukukunnasta 12 ruhtinasta, Leevin sukukunnasta 12 ruhtinasta, Sepulonin sukukunnasta 12 ruhtinasta, Joosefin sukukunnasta 12 ruhtinasta, Benjaminin sukukunnasta 12 ruhtinasta. Sinne töitä. Sen jälkeen minä näin monet kansanjoukot, joita ei ollut mahdollista laskea. Kaikista kansoista ja sukukunnista ja kansakunnista ja kielistä, jotka seisoivat valtaistuimen edessä ja karitsan edessä pukeutuneina valkoisiin vaatteisiin ja palmun lehdet käsissään. Ja he huusivat valtavalla äänellä ja sanoivat, pelastus Jumalallemme ja valtaistuimen yllä istuvalle ja karitsalle. Ja ne kaikki enkelit olivat seisomassa valtaistuimen ja vanhimpien ympärillä. Ja niiden 4 olennon, ja he kumartuivat kasvoilleen valtaistuimen edessä. He sanoivat, aamen, kirkkaus ja siunaus ja viisaus ja armojen tunnustus ja kunnia ja elämä ja pelastus meidän Jumalallemme aina ja iankaikkisesti. Aamen. Ja yksi vanhimmista vastasi ja sanoi minulle, keitä nämä ovat, jotka ovat pukeutuneet valkoisiin vaatteisiin ja mistä he ovat tulleet? Ja minä sanoin hänelle, Herrani, sinä sen tiedät. Ja hän sanoi minulle, nämä ovat niitä, jotka ovat tulleet siitä valtavasta kärsimyksestä ja ovat puhdistaneet vaatteensa ja valkaiseet ne karitsan veressä. Tämän tähden he ovat Jumalan valtaistuimen edessä ja palvelevat häntä päivät ja yöt hänen temppelissään. Ja valtaistuimen yllä istuva on kulkeva heidän kanssaan. Ei heillä ole oleva nälkää, eivätkä he janoa, eikä aurinkoa ole putoava heidän ylleen, eikä mikään kuumuus. Sillä karitsa, joka on valtaistuimen keskellä, on paimentava heitä ja johdattava heidät elämän äärelle ja vesien lähteiden äärelle, ja hän on pyyhkivä kaikki kyyneleet heidän silmistään. Kahdeksas luku. Ja kun 7. sinetti avattiin, taivaissa oli hiljaisuus, kuin puoli hetkeä. Ja minä näin 7 enkeliä. Nämä olivat seisomassa Jumalan edessä, ja heille annettiin 7 pasuunaa. Ja toinen enkeli tuli ja seisoi alttarin yllä, ja hänellä oli kultainen suitsutusastia,
ja hänelle annettiin paljon suitsuketta käytettäväksi alttarin yllä, niiden kaikkien pyhien rukouksissa, jotka ovat valtaistuimen edessä. Ja suitsukkeen savu kohosi pyhien rukousten kanssa enkelin kädestä Jumalan eteen. Ja enkeli otti suitsutusastian ja täytti sen siitä tulesta, joka on alttarin yllä, ja heitti maan ylle, ja tuli ukkosia ja ääniä ja salamoita ja maanjäristyksiä. Ja seitsemän enkeliä, ne, joilla on ne seitsemän pasuunaa, valmistautuivat päästämään äänen. Ja se ensimmäinen päästi äänen, ja tuli rakeita ja tulta, veteen sekoitettua. Ja ne heitettiin maan päälle, ja kolmasosa maasta paloi, ja kolmasosa puista paloi, ja kaikki maan ruoho paloi. Ja toinen päästi äänen, ja tuli kuin valtava palava vuori, joka putosi mereen, ja kolmasosa vesistä muuttui vereksi. Ja kolmasosa kaikista luoduista, joiden sielut ovat meressä, kuoli, ja kolmasosa laivoista tuhoutui. Ja kolmas päästi äänen, ja taivaista putosi valtava palava tähti, kuin liekeissä, ja se putosi kolmasosaan virroista ja vesien lähteiden ylle. Ja tähteä kutsutaan Apshitnia. Ja kolmasosa vesistä muuttui kuin koiruohoksi, ja paljon ihmislapsista kuoli niiden vesien tähden, jotka muuttuivat katkeraksi. Ja neljäs päästi äänen, ja kului pois kolmasosa auringosta, ja kolmasosa kuusta, ja kolmasosa tähdistä, ja niiden kolmasosat pimenivät, eivätkä päivän kolmasosaa tullut, samoin yön. Minä kuulin kotkan, joka lensi taivaissa sanovan, voi, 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 maan asukkaita, niiden kolmen pasuunan äänestä, joihin enkelit tulevat vielä puhaltamaan. Yhdeksäs luku. Ja viides enkeli päästi äänen, ja minä näin tähti, joka putosi taivaista maan päälle, ja sille annettiin syvyyden kuopan avain. Ja kuopasta kohosi savu, kuin valtavan kuumennetun uunin savu, ja aurinko ja ilma pimenivät kuopan savusta. Ja savusta kohosi heinäsirkkoja maan päälle, ja niille annettiin valta, jollainen on maan skorpioneilla. Ja niille sanottiin, älkää vahingoittako maan ruohoa, eikä mitään vihreää, eikä puita, ainoastaan niitä ihmislapsia, joilla ei ole otsissaan Jumalan sinettiä. Eikä heidän annettu tappaa heitä, vaan kärsiä 5 kuukautta, ja heidän ahdistuksensa oli kuin skorpionin ahdistus, kun se hyökkää ihmisen yllä. Ja niissä päivissä ihmislapset hakeutuvat kuolemalle, eivätkä sitä löydä, ja kaipaavat kuolla, ja kuolema pakenee heitä. Ja heinäsirkkojen muoto oli kuin taistelulle valmistettujen hevosten muoto, ja päänsä yllä kuin kruunut kultaisen kaltaiset, ja heidän kasvonsa olivat kuin kuolevaisten kasvot. Ja niiden hiukset olivat kuin naisten hiukset, ja hampaansa kuin leijonien. Ja niillä oli rintakilvet kuin rautaiset rintakilvet, ja niiden siipien ääni oli kuin monien hevosvaunujen ääni, kun ne kiirehtivät taisteluun. Niillä oli hännät kuin skorpionin hännän kaltaiset, ja ne pistivät hännällään,
ja niillä oli valta vahingoittaa ihmislapsia 5 kuukautta. Ja niiden kuninkaana oli syvyyden enkeli, jonka nimi on hebreaksi Abdo, ja arameaksi hänen nimensä on Sra. Yksi voi on mennyt, katso vielä tulee 2 voi. Näiden jälkeen 6. enkeli päästi äänen, ja minä kuulin äänen, yksi niistä 4:stä, sen kaltaisen alttarin sarvesta, joka on Jumalan edessä, joka sanoi sille 6. enkelille, hänelle, jolla on pasuuna, että vapauttaa ne 4 enkeliä, jotka ovat vangittuina valtavalla Eufrat-virralla. Ja 4 enkeliä vapautettiin, nämä, jotka oli valmistettu sille hetkelle ja päivälle, ja kuukaudelle ja vuodelle, tappaakseen ihmislapsia 1/3. Ja sotajoukon ratsastajien määrä oli 20 000 × 10 000. Minä kuulin niiden määrän. Ja samoin näin näyssä hevosia. Ja niiden yllä istuvalla oli rintakilvet, tuliset ja vaalean sinistä tulikiveä. Ja hevosten päät olivat kuin leijonien päät. Ja niiden suusta lähti tulta ja tulikiveä ja savua. Ja näistä 3 vitsauksesta tapettiin 1/3 ihmislapsista, tulesta ja tulikivestä ja savusta, joka lähti niiden suusta. Sillä hevosten voima on heidän suussaan sekä heidän hännässään. Ja loput ihmislapsista, joita ei tapettu näissä vitsauksissa, eivätkä tehneet parannusta kätteensä töistä, eivätkä lakanneet palvomasta riivaajia ja kultaisia ja hopiaisia ja pronssisia ja puisia ja kivisiä epäjumalia. Niitä, jotka eivät pysty näkemään eikä kuulemaan tai kävelemään. Eivät parannusta murhaamisistaan ja pahuudestaan ja haureudestaan. Luku. Ja minä näin, 2. enkeli laskeutui taivaista, ja pilvi vaatteenaan, ja taivasten sateenkaari pään yllä, ja olemuksensa kuin aurinko, ja jalkansa kuin tuliset pylväät. Ja hänellä oli kädessään avattu kirjakäärö, ja hän asetti oikean jalkansa meren ylle, mutta vasemman maan ylle. Ja hän huusi kovalla äänellä kuin karjuva leijona, ja hänen huutaessaan 7 ukkosta puhui omilla äänilleen. Ja kun ne 7 ukkosta olivat puhuneet, minä olin valmis kirjoittamaan, ja kuulin äänen taivaista 7:nnestä, joka sanoi, sinne töissä, mitä ne 7 ukkosta puhuivat, äläkä sitä kirjoita. Ja se enkeli, jonka näin seisovan meren yllä ja maan yllä, kohotti kätensä taivaisiin. Ja vannoi hänessä, joka elää iankaikkisesta iankaikkisuuksiin. Hän, joka on luonut taivaat ja mitä niissä on, ja maan, ja siinä olevat, että aikaa ei ole enää oleva. Mutta niinä päivinä, kun 7. enkeli tulee päästämään pasuunan äänen, on täyttyvä Jumalan salaisuus, jonka hän on julistanut palvelijoilleen profeetoille. Ja taas minä kuulin taivaista äänen, joka puhui kanssani ja sanoi, mene, ota se kirjakääry sen enkelin kädestä, joka seisoo maan yllä ja meren yllä.
Ja minä menin sen enkelin luokse ja sanoin hänelle, anna minulle se kirjakäärö. Ja hän sanoi minulle, ota ja syö, se on katkeraa vatsallesi, mutta suussasi oleva kuin hunajaa. Ja minä otin kirjakäärön enkelin kädestä ja söin sen, ja se oli suussani makeaa hunajaa. Ja kun söin sen, vatsani oli katkera. Ja hän sanoi minulle, sinulle on taas annettu aika profetoida ylle kansojen ja ihmisten ja kielien ja monien kuninkaiden. Yhdestoista luku. Ja minulle annettiin ruoko, sauvan kaltainen, ja enkeli seisoi ja sanoi, nouse ja mittaa Jumalan temppeli ja alttari ja ne, jotka siinä palvovat. Ja esipiha temppelin sisältä, jätä ulkopuolelle, äläkä sitä mittaa, sillä se on annettu muille kansakunnille, ja he tallaavat pyhyyden kaupunkia 42 kuukautta. Ja minä annan kahden todistajani profetoida 1260 päivää säkkipukuun puetettuina. Nämä ovat kaksi öljypuuta ja ne kaksi menoraa, jotka seisovat kaiken maan Herran edessä. Ja jos joku tahtoo vahingoittaa heitä, tuli lähtee heidän suustaan ja syö heidän vastustajansa ja ne, jotka haluavat heitä vahingoittaa. Näin heille on säädetty tulla tapettavaksi. Ja näillä on valta sulkea taivaat, ettei sade laskeudu heidän profetoimisensa päivinä. Ja heillä on valta muuttaa vesi vereksi ja lyödä maata kaikilla vitsauksilla niin paljon kuin haluavat. Ja kun heidän todistamisensa ovat täyttyneet, merestä on nouseva olento, joka sotii heitä vastaan ja voittaa heidät ja tappaa heidät. Ja heidän ruumiinsa ovat sen valtavan kaupungin kadun päällä, jota hengellisesti kutsutaan Sodom ja Zimraim, jossa heidän herransa ristiin naulittiin. Ja kansat ja sukukunnat ja kielet ja kansakunnat katsovat heidän ruumiitaan. 3,5 päivää eivätkä salli heidän ruumiitaan laittaa hautoihin. Ja maan asukkaat iloitsevat heistä ja juhlivat ja lähettävät lahjoja toisilleen näiden kahden profeetan tähden, jotka vaivasivat maan asukkaita. Ja 3,5 päivän jälkeen heidän sisäänsä astui Jumalasta elävä henki. Ja he seisoivat jaloillaan, ja elämän henki lankesi heidän ylleen, ja tuli valtava pelko niiden ylle, jotka näkivät heidät. Ja he kuulivat taivaista valtavan äänen, joka sanoi heille, nouskaa tänne. Ja he kohosivat pilvessä taivaille, ja heidän vastustajansa katselivat heitä. Ja siinä hetkessä oli valtava maanjäristys, ja 10 kaupungeista sortui, ja maanjäristyksessä tapettiin nimekkäitä miehiä 7,000, ja muut olivat pelossa ja antoivat kunnian Jumalalle, joka on taivaissa. Ja 2 voi on mennyt, ja katso, 3 voi tulee pian. Ja 7. enkeli päästi pasuunan äänen, ja taivaissa oli valtavat äänet, jotka sanoivat, meidän Jumalallemme ja hänen Messiaansa iankaikkinen kuningaskunta on tullut, ja he hallitsevat aina ja iankaikkisesti. Ja 24 vanhinta, nämä,
jotka ovat Jumalan edessä, istuivat valtaistuimiensa yllä, kaatuivat kasvoilleen ja palvoivat Jumalaa, sanoen, kiitämme sinua, Herra Jumala, kaiken ylläpitäjä, joka on ja on ollut, sillä olet ottanut valtavan voimasi ja sinä hallitset. Ja kansakunnat vihastuivat, ja sinun vihasi on tullut, ja on aika tuomita kuolleet ja antaa palkka palvelijoillesi, profeetoille ja pyhille ja niille, jotka ovat pitäneet nimesi, vähäisille kuin suuriarvoisillekin, ja sinä tuhoat nuo, jotka ovat turmelleet maan. Ja temppeli taivaissa avattiin, ja hänen liittonsa arkki tuli näkyviin temppeliin. Ja oli salamoita ja ukkosia ja ääniä ja maanjäristyksiä ja valtavia rakeita. Luku. Ja ilmestyi valtava merkki taivaissa, vaimo pukeutuneena aurinkoon ja kuu jalkojensa alla ja pään yllä kruunu, jossa 12 tähteä. Ja hän oli raskaana ja huusi, ja hän oli synnytystuskissa. Oli vaikea synnyttää. Ja ilmestyi toinen merkki taivaissa, ja katso, valtava tulinen käärme, jolla oli 7 päätä ja 10 sarvea, ja päidensä yllä 7 kruunua. Ja sen häntä veti mukaansa 3/3 taivaan tähdistä, ja heitti ne maan päälle, ja lohikäärme seisoi vaimon edessä, joka oli valmiina synnyttämään, että se söisi sen synnytetyn poikalapsen. Ja hän synnytti pojan, miespuolisen, hänet, joka on tuleva paimentamaan kaikkia kansakuntia rautaisella sauvalla. Ja poika temmattiin Jumalan luokse ja hänen valtaistuimensa luokse. Ja vaimo pakeni erämaahan, missä hänelle oli Jumalan valmistama paikka, että hän säilyisi 1260 päivää. Ja oli sota taivaissa. Mikael ja hänen enkelinsä taistelivat lohikäärmettä vastaan, ja lohikäärme ja hänen enkelinsä taistelivat. Eivätkä he voittaneet, eikä heille löytynyt paikkaa taivaissa. Ja valtava lohikäärme heitettiin alas, hän, joka on pääkäärme, hän, jota kutsutaan paholaiseksi ja saatanaksi, hän, kaiken maan pettäjä, ja hänet heitettiin maan päälle, ja hänen enkelinsä heitettiin hänen kanssaan. Ja minä kuulin valtavan äänen taivaista, joka sanoi, nyt on vapautus ja valta, ja kuningaskunta meidän Jumalamme, sillä veljien syyttäjä on heitetty alas. Hän syytti heitä yöt ja päivät meidän Jumalamme edessä. Ja nämä voittivat karitsan veressä ja hänen todistuksensa sanan kautta, eivätkä rakastaneet sielujaan kuolemaan saakka. Sen tähden juhlikaa taivaat ja te, jotka niissä kuljette, voi maata ja merta, joiden ylle paholainen on laskeutunut. Hän, jolla on heitä kohtaan valtava raivo, sillä hän tuntee, että hänellä on vähän aikaa. Ja kun lohikäärme näki, että hänet oli heitetty alas maan päälle, hän vainosi vaimoa, joka oli poikalapsen synnyttänyt. Ja vaimolle annettiin 2 valtavaa kotkan siipeä, että lentäisi erämaahan paikkaan, jossa häntä säilytetään aika, ajat ja puoliaikaa käärmeen kasvojen edestä. Ja käärme heitti suustaan vaimon perään vettä kuin virran, että vesi veisi pois orjuuteen. Ja maa auttoi vaimoa,
ja avasi suunsa ja nielaisi virran sen, jonka lohikäärme heitti suustaan. Ja lohikäärme raivosi vaimolle ja meni sotimaan hänen poikansa jäännöstä vastaan, niitä, jotka pitävät Jumalan käskyn, ja joilla on Jeshuan todistus. Kolmastoista luku. Ja minä seisoin meren hiekalla, ja näin merestä nousevan olennon, jolla oli 10 sarvea ja 7 päätä, ja sarvien yllä 10 kruunua, ja päiden yllä pilkan nimi. Ja olento, se jonka näin, oli leopardin kaltainen, ja jalkansa kuin karhun, ja suut kuin leijonien, ja lohikäärme antoi hänelle voimansa ja valtaistuimensa ja suuren valtansa. Ja yksi päistä murskaantui kuin kuolemalle, ja tuo kuolettava haava parantui, ja kaikki maa ihmetteli olentoa. Ja he palvoivat lohikäärmettä, joka antaa vallan olennolle, ja he palvoivat olentoa sanoen, kuka on kuin tämä olento, ja kuka kykenee sotimaan sitä vastaan. Ja hänelle annettiin suu, joka puhuu suuria ja pilkkaa, ja hänelle annettiin valta työskennellä 42 kuukautta. Ja se avasi suunsa pilkkaamaan Jumalan edessä, pilkaten sitä nimeä ja niiden asumusta, jotka taivaissa asustavat. Ja sille annettiin, että sotii pyhiä vastaan ja voittaa heidät. Ja hänen valtansa annettiin kaikki sukukunnat ja ihmiset ja kielet ja kansakunnat. Ja häntä palvovat ne kaikki maan asukkaat, ne, jotka eivät ole kirjoitetut hänen tapetun karitsan elämänkirjassa ennen maailman perustamista, jolla on korva kuulkoon. Kuka vankeuteen vie, vankeuteen menee, joka miekalla tappaa, se tapetaan. Tämä on pyhien usko ja kärsivällisyys. Ja minä näin, maasta kohosi toinen olento, ja sillä oli 2 sarvea. Ja se oli karitsan kaltainen, ja se puhui kuin lohikäärme. Ja se harjoittaa edessään kaikkea ensimmäisen olennon valtaa, ja saa maan ja siinä asuvaiset palvumaan olentoa. Sitä ensimmäistä, jonka kuoleman haava parantui. Ja se on tekevä suuria merkkejä, niin että saa tulen laskeutumaan taivaasta maan päälle ihmislasten edessä. Ja se viettelee maan asukkaat merkkien kautta, jotka hänelle annettiin tehtäväksi olennon edessä. Se käskee maan päällä asuvia tekemään patsaan sille olennolle. Hänelle, jolla on se miekan haava ja joka jäi eloon. Ja hänelle annettiin, että antaa hengen sille olennon patsaalle. Ja saa aikaan, että kaikki, jotka eivät palvo sitä olennon patsasta, tapettaisiin. Ja se on tekevä, että kaikki vähäiset ja suuret, rikkaat ja köyhät, herrat ja palvelijat, heille annetaan merkki oikeisiin käsiin tai otsiinsa. Eivät ihmiset voi enää ostaa. Etteivät ihmiset voi enää ostaa tai myydä. Ainoastaan se, jolla on olennon merkki, nimen merkki tai nimen lukumäärä. Tässä on viisaus, ja kenellä on ymmärrys, voi laskea olennon lukumäärän, sillä se on ihmisen lukumäärä 666. Neljästoista luku.
Ja minä näin, ja katso, Karitsa seisoo Sionin vuoren yllä, ja hänen kanssaan ne 144 ruhtinasta, joiden yllä on hänen nimensä, ja hänen isänsä nimi otsiinsa kirjoitettuna. Minä kuulin taivaista äänen, kuin monien vesien äänen, ja kuin valtavan ukkosen ääni, ja se kuulosti siltä, kuin monet kitaristit soittaisivat kitaroitaan. Ja he lauloivat kuin uutta ylistyslaulua valtaistuimen edessä ja neljän olennon edessä ja vanhempien edessä, eikä ihminen voi oppia sitä laulua. Ainoastaan ne 144 ruhtinasta maasta lunastetut. He ovat niitä, jotka eivät ole naisten kanssa saastuneet, sillä he ovat neitsyet, heillä on sama mieli kuin Karitsalla kaikkialla, minne hän menee. He ovat ihmisten ensihedelmät, lunastetut Jumalalle ja Karitsalle. Heidän suustaan ei löydetä valhetta, sillä heissä ei ole virhettä. Ja minä näin toisen enkelin lentävän keskellä taivaita. Ja hänellä oli mukanaan iankaikkinen toivo julistettavaksi maan päälle, asuville, ja kaikille ihmisille ja kansoille ja sukupolville ja kielille. Sanoen valtavalla äänellä, että ylistäkää Jumalaa ja hänen on kirkkaus, koska on tullut tuomion hetki, ja häntä palvokaa, joka on tehnyt taivaat ja maan, meren ja vesien lähteet. Ja toinen seurasi toista ja sanoi, sortunut, sortunut on se valtava Baabel, joka haureutensa intohimosta tarjoili kaikille kansakunnille. Ja toinen enkeli, kolmas seurasi häntä, sanoen valtavalla äänellä, kuka palvoi sitä olentoa ja patsasta ja sai merkin otsaansa. Myös hän on juova Herran intohimon viinistä, joka on sekoitettu laimentamattoman vihan maljassa, ja häntä tullaan kiduttamaan tulessa ja tulikivessä ja pyhien enkelien edessä ja Karitsan edessä. Ja heidän kidutuksensa savu nousee aina ja iankaikkisesti, eikä heillä ole oleva lepoa päivällä ja yöllä, niillä, jotka palvovat olentoa ja patsasta, ja sillä, joka ottaa sen nimen merkin. Tämä on pyhien kärsivällisyys, niiden, jotka pitävät Jumalan käskyt ja Jeshuan uskon. Ja minä kuulin taivaista äänen, joka sanoi, kirjoita siunaukset niille kuolleille, jotka ovat lähteneet Herrassamme tästä lähtien. Niin, sanoo henki, koska he saavat levätä teoistaan. Ja katso, valkoinen pilvi. Ja pilven yllä istui ihmisen pojan kaltainen, ja hänellä oli päänsä päällä kultainen kruunu ja terävä sirppi kätensä yllä. Ja toinen enkeli lähti temppelistä ja huusi valtavalla äänellä pilvien yllä istuvalle. Lähetä sirppisi ja niitä, sillä on tullut aika niittää. Ja pilven yllä istuva heitti sirppinsä maan päälle, ja maa tuli niitetyksi. Ja toinen enkeli lähti temppelistä, joka on taivaissa, ja hänellä oli terävä sirppi mukanaan. Ja toinen enkeli lähti alttarilta, hän, jolla oli valta yli tulen, ja huusi valtavalla äänellä hänelle, jolla on se terävä sirppi. Sinä lähetät terävä sirppisi ja kokoa tertut maan viinitarhoista, sillä sen rypäleet ovat suuria. Ja enkeli heitti sirppinsä maan päälle, ja maan viinitarhat tulivat kerätyiksi, ja heitettiin Jumalan intohimon valtavaan viinipuristamoon. Ja viinipuristamo poljettiin kaupungin ulkopuolella. Ja viinipuristumasta lähti veri,
Se yltää hevosten kuolaimiin yli 1200 stadi mittaa. Viidestoista luku. Ja minä näin toinen merkki taivaissa, valtava ja ihmeellinen. Enkelit, joilla oli seitsemän viimeistä vitsausta mukanaan. Sillä heihin päättyi Jumalan viha. Ja minä näin, kuin lasinen meri tulessa sekoitettu, ja ne, jotka voittivat olennon ja patsaan, ja sen nimen lukumäärän, seisoivat lasisen meren yläpuolella, ja heillä oli mukanaan Jumalan kitarat. Ja he lauloivat Moshen, Jumalan palvelijan, ylistyslaulua ja Karitsan ylistyslaulua ja sanoivat: valtavat ja ihmeelliset ovat sinun tekosi, Herra Jumala, joka pidät yllä kaikkea. Oikeat ja totuudet ovat sinun tekosi, maailmankaikkeuden kuningas. Kuka ei sinua kunnioittaisi, Herra Jumala, ylistäisi nimeäsi. Sillä ainoastaan sinun on armollisuus. Kaikki kansakunnat tulevat ja palvovat edessäsi, sillä sinä olet oikeamielinen. Ja näiden jälkeen minä näin, ja taivaissa avattiin todistuksen majan temppeli. Ja seitsemän enkeliä lähti temppelistä. Nämä, joilla on mukanaan seitsemän vitsausta, puhtaisiin ja valkeisiin vaatteisiin puetettuina, rintojensa päältä kultaisella vyöllä sidotut. Ja yksi neljästä olennosta antoi seitsemälle enkelille seitsemän astiaa, täynnä vihaa Jumalan, joka on elämä aina ja iankaikkisesti. Aamen. Ja temppeli täyttyi Jumalan kirkkauden savusta ja voimasta, eikä kukaan pystynyt astumaan sisälle temppeliin ennen kuin niiden seitsemän enkelin seitsemän vitsausta ovat täyttyneet. 16. luku. Ja minä kuulin valtava ääni temppelistä, joka sanoi seitsemälle enkelille: mene ja vuodata seitsemän Jumalan vihan astiaa maan ylle. Ja ensimmäinen meni ja vuodatti astiansa maan päälle, ja tuli pahoja ja tuskallisia paiseita niiden ihmisten ylle, joilla on olennon merkki, ja niiden ylle, jotka palvovat patsasta. Ja toinen enkeli vuodatti astiansa mereen, ja vesi tuli kuin kuolleeksi, ja kaikki sielullinen elävä veressä kuoli. Ja kolmas enkeli vuodatti astiansa virtoihin ja vesien lähteisiin, ja ne muuttuivat vereksi. Ja minä kuulin vesien enkelien sanovan: vanhurskas sinä, joka olet, ja joka olet ollut, ja armollinen, ja joka olet nämä säätänyt. Sillä profeettojen ja pyhien veren he ovat vuodattaneet, ja verta sinä olet antanut heidän juoda. Siihen he ovat arvolliset. Ja minä kuulin alttarin sanovan: niin, Herra Jumala, joka ylläpitää kaikkea, totuudet ja vanhurskaat ovat sinun tuomiosi. Ja neljäs enkeli vuodatti astiansa auringon ylle, ja hänen annettiin paahtaa ihmislapsia tulessa. Ja ihmiset paahtuivat valtavassa kuumuudessa ja pilkkasivat Jumalan nimeä, hänen, jolla on valta yli näiden vitsausten, eivätkä tehneet parannusta, että antaisivat hänelle kunnian. Ja viides enkeli vuodatti astiansa olennon valtaistuimen päälle, ja sen kuningaskunta pimeni, ja he purivat kieliään tuskasta. Ja he pilkkasivat taivasten Jumalan nimeä tuskistaan ja paiseistaan, eivätkä tehneet parannusta teoistaan,
Ja kuudes enkeli vuodatti astiansa yli suuren Eufrat-virran, ja sen vesi kuivui, että valmistettaisiin tie auringon noususta tuleville kuninkaille. Ja minä näin lohikäärmeen suusta, ja olennon suusta, ja valheen profeetan suusta lähti kolme henkeä, epäpuhtaita kuin sammakot. Sillä ne ovat niitä demonien henkiä, jotka tekevät merkkejä, jotka menevät maan kuninkaiden ylle kootakseen heidän sotimaan. Sitä Jumalan, joka ylläpitoa kaikkea valtavaa päivää varten. Katso, minä tulen kuin varas, siunauksensa sille, joka valvoo ja pitää vaatteensa, ettei alastomana kulje, ja häntä nähtäisi häpeässä. Ja heidät kootaan paikkaan, jota hebreaksi kutsutaan Megiddo. Ja seitsemäs enkeli vuodatti astiansa ilmaan, ja temppelistä lähti valtava ääni valtaistuimen edestä, joka sanoi, tehty. Ja tuli salamoita ja ukkosia, ja valtava maanjäristys. Sen kaltaista ei ole tullut ihmisten eläessä maan päällä kuin tämä maanjäristys. Niin suuri se oli. Ja suuri kaupunki meni kolmeen osaan, ja kansojen kaupungit sortuivat, ja valtava Baabel muistettiin Jumalan edessä, ja hän on antava hänelle intohimon ja vihan viinin maljan. Ja kaikki saaret pakenivat, eikä vuoria löytynyt. Ja valtavat rakeet kuin kakra painoiset putosivat taivaista ihmisten päälle, ja ihmislapset pilkkasivat Jumalaa tämän valtavan rakeiden vitsauksen tähden. Tämä vitsaus oli kallis. Seitsemästoista luku. Ja yksi niistä seitsemästä enkelistä tuli, joilla oli mukanaan seitsemän astiaa, ja puhui minulle sanoen, tule perässäni, minä näytän sinulle sen huoran tuomion, joka istuu monien vesien yllä. Sillä hänen kanssaan ovat maan kuninkaat huoranneet, ja kaikki maan asukkaat ovat juoneet haureutensa viinistä. Ja hän vei minut hengessä erämaahan, ja minä näin vaimo, joka istui verenpunaisen olennon päällä, täynnä pilkan nimiä, joilla oli seitsemän päätä, mutta kymmenen sarvea. Ja vaimo oli irstas ja pukeutuneena purppuraan, päällystetty kullalla ja kalliilla kivillä ja helmillä, ja hänen kädessään oli kultainen malja täynnä hänen haureutensa, kauhistuksia ja saastaa. Ja hänen otsaansa oli kirjoitettu salaisuus, valtava Baabel, huorien ja maan saatan äiti. Ja minä näin, että vaimo oli juopunut pyhien verestä ja Jeshuan todistajien verestä, ja minä hämmästyin. Hämmästykseni oli suuri, kun minä näin hänet. Ja enkeli sanoi minulle, miksi hämmästyt? Minä kerron sinulle naisen salaisuuden ja häntä kantavan olennon, sen, jolla on seitsemän päätä ja kymmenen sarvea. Ja olento, jonka näit, oli ollut eikä ole, on nouseva merestä ja joutuu kadotukseen. Maan päällä asuvat hämmästyvät, ne, joiden nimi ei ole kirjoitettu elämän kirjassa, maailman perustamisesta, kun he näkevät olennon, joka oli eikä ole, ja hän tulee. Tämä on merkitys hänelle, jolla on viisaus. Seitsemän päätä ovat seitsemän vuorta, vaimo istuu siellä niiden päällä. Ja seitsemän kuningasta ovat, viisi on kaatunut,
Yksi on, toinen ei ole vielä tullut, ja kun hän tulee, hänelle annetaan hetki pysyä. Ja lohikäärme ja olento, jonka se toi, on eikä ole, ja on kahdeksas ja on seitsemästä ja joutuu kadotukseen. Ja olennon 10 sarvea ovat 10 kuningasta, nämä, jotka eivät ole vielä saaneet kuningaskunnan valtaa, mutta kuin yhden kuninkaan aikana he ottavat sen olennon kanssa. Näillä on yksi tahto, ja valtansa ja voimansa he antavat olennolle. Nämä sotivat karitsaa vastaan, ja karitsa on voittava heidät, sillä hän on herrojen herra ja kuningasten kuningas, ja koska hänen kansaansa kutsutaan valituiksi ja uskolliseksi. Ja hän sanoi minulle, vedet, jotka näit, joiden yllä huora istui, ovat kansakunnat ja väkijoukot ja ihmiset ja kielet. Ja ne 10 sarvea, jotka näit olennolla, nämä vihaavat huoraa ja saavat hänet tuhotuksi ja alastomaksi ja syövät hänen lihansa ja polttavat hänet tulessa. Sillä Jumala antoi heidän sydämiinsä toteuttaa hänen tahtoaan ja he tekivät hänen tahtonsa yhdessä ja antavat kuningaskuntansa olennolle, kunnes Jumalan sanat ovat täyttyneet. Ja vaimo, jonka näit, on valtava kaupunki, se, jolla on kuningaskunta yli maan kuningasten. Kahdeksastoista luku. Ja näiden jälkeen minä näin taivaista laskeutui toinen enkeli, jolla oli suuri valta ja maa valkeni hänen kirkkaudestaan. Ja hän huusi suuressa äänessä, sortunut, sortunut on valtava Baabel. Ja siitä on tullut asuinsia demoneille ja vankila kaikille epäpuhtaille ja inhottaville hengille. Sillä haureutensa viinistä hän sekoitti kaikille kansakunnille, ja maan kuninkaat huorasivat kanssaan, ja maan kauppiaat jatkuvasti rikastuivat sen voimasta. Ja minä kuulin taivaista toisen äänen, joka sanoi, lähtekää siitä ulos minun kansani, ettette ottaisi osaa hänen syntiinsä, ettekä saisi hänen vitsauksistaan. Sillä hänen syntinsä ulottuvat taivaisiin saakka, ja Jumala on muistanut hänen pahuutensa. Maksakaa hänelle samoin kuin hän on maksanut, ja kaksinkertaisesti antakaa kaksinkertaisesti tekojensa mukaan siinä maljassa, joka on hänelle kaksinkertaisesti sekoitettu. Yli sen, kuinka hän on sieluaan ylistänyt ja itseään korottanut, sellaista kärsimystä ja murhetta antakaa. Hän sanoi sydämessään, minä olen istuva kuningattarina, enkä jää leskeksi, enkä ole näkevä onnettomuutta. Sen tähden yhdessä päivässä tulevat hänen ylleen vitsaukset, kuolema ja onnettomuus ja nälkä, ja hänet poltetaan tulessa, sillä voimallinen Herra tuomitsee. Ja hänestä itkevät ja valittavat maan kuninkaat, nämä, jotka hänen kanssaan haureutta harjoittivat ja itseään korottivat, kun näkevät hänen palavansa savun. Kun he seisovat vastapäätä rangaistuksen pelosta ja sanotaan, voi, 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 sitä valtavaa kaupunkia, Baabel, sillä sen väkevän kaupungin tuomio on tullut yhdessä hetkessä. Ja maan kauppiaat itkevät ja murehtivat sen tavaroista, kun ostajia ei enää ole.
lastina kultaa ja hopeaa ja kalliita kiviä ja helmiä ja kankaita ja purppuraa ja punaista silkkiä ja kaikkia tuoksuvia puita ja kaikkia norsunluisia astioita ja kaikkia puisia arvokkaita astioita ja pronssisia ja rautaa ja marmoria ja kanelia ja yrttejä ja voiteita ja suitsuketta ja viiniä ja öljyä ja jauhoja ja lampaita ja hevosia ja vaunuja ja ruumiita ja ihmisten sieluja. Omat suloiset hedelmäsi ovat sinusta poissa, ja kaikki ylellisyydet ja loisto on sinusta pois, etkä sinä ole enää niitä näkevä. Eivätkä niitä löydä niiden kauppiaat, hänestä rikastuneet, jotka seisovat vastapäätä, pelosta itkien ja valittain hänen rangaistuksestaan. Ja sanoivat, voi voi, sitä valtavaa kaupunkia, pukeutunut purppuraan ja punertavaan kankaaseen ja päällystetty kullalla ja helmillä ja kalliilla kivillä. Ja koska yhdessä hetkessä on menetetty tällainen hyvinvointi ja kaikki suurimmat laivat ja kaikki laivojen matkustajat ja kapteenit ja kaikki, jotka merellä toimivat, seisoivat kauempana. Ja valittivat, kun näkivät palamisensa savun ja sanoivat, mikä on tämä valtava kaupungin kaltainen. Ja he heittivät multaa päänsä päälle. Ja kun he huusivat ja itkivät ja valittivat, he sanoivat, voi voi sitä valtavaa kaupunkia, jonka kautta he rikastuivat, joilla oli laivoja meressä. Yhdessä hetkessä se tuhoutui loistossaan. Riemuitkaa hänessä, taivaat ja pyhät ja apostolit ja profeetat, koska Jumala on tuominnut hänen tuomiollaan. Ja yksi voimallisista enkeleistä otti valtavan kiven kuin myllyn kiven ja heitti mereen ja sanoi, tällä tavalla väkivallassa heitetään tuo valtava kaupunki Baabel, eikä sitä enää ole enää olemassa. Eikä sinussa kuulla enää kitaroiden ja soofareiden ja monien laulajien huutoa ja ääntä. Eikä lampun valkeus enää sinulle ilmesty, eikä sulhasen ääntä ja morsiammen ääntä sinussa enää kuulla. Sillä kauppiaasi ovat olleet maan suurmiehiä. Sillä velhouksillasi sinä olet pettänyt kaikki kansakunnat. Ja hänestä löytyi profeettojen veri ja maan päällä tapettujen pyhien veri. Yhdeksästoista luku. Ja näiden jälkeen minä kuulin valtavan monien väkijoukkojen äänen taivaissa, sanoen, halleluja, pelastus ja kirkkaus ja valta meidän Jumalallemme. Koska hänen totuutensa ja tuomionsa ovat oikeat, sillä hän tuomitsi sen valtavan huoran, joka turmeli maan haureudessaan, ja hän on vaatinut hänen kädestään palvelijoidensa veren. Ja taas he sanoivat halleluja, sen savu kohoaa aina ja iankaikkisesti. Ja 24 vanhinta ja 4 olentoa kumartuivat ja palvoivat Jumalaa, joka istuu valtaistuimen yllä ja sanoivat aamen, halleluja. Ja ääni valtaistuimesta sanoi, ylistäkää Jumalaa, kaikki palvelijat ja nimen palvojat, kaikki pienet, suurien kanssa. Ja minä kuulin kuin monien väkijoukkojen äänen ja kuin monien vesien äänen ja kuin voimallisten ukkosten äänen sanoen,
Halleluja, sillä Herra, joka ylläpitää kaikkea, hallitsee. Me riemuitsemme ja juhlimme. Annamme hänelle kunnian, sillä karitsan häät, hääjuhla on alkanut ja vaimo on sielunsa valmistanut. Ja hänen annettiin pukeutua puhtaisiin valkeisiin vaatteisiin, sillä vaatteet ovat pyhien oikeamielisyys. Ja minulle sanottiin, kirjoita hänen siunauksensa niille, jotka ovat karitsan hääjuhlaan kutsutut. Ja hän sanoi minulle, nämä ovat Jumalan totuuksien sanoja. Ja minä kumarruin hänen jalkojensa edessä ja palvoin häntä. Ja hän sanoi minulle, älä, minä olen veljiesi palvelija, niiden, joilla on Jeshuan todistus. Enemmin palvo Jumalaa, sillä Jeshuan todistus on profeetian henki. Minä näin, taivaat avautuivat ja katso valkoinen hevonen, ja sen yllä istuvaa kutsutaan uskollinen ja totuus. Ja hän taistelee ja tuomitsee vanhurskaudessa. Mutta hänen silmänsä ovat kuin tulen liekki, ja päänsä yllä on monia kruunuja, ja hänelle on kirjoitettu nimi, jota ei tiedetä, vaan hän tietää sen. Ja pukunaan hänellä on veressä kastettu vaate, ja nimi, jolla häntä kutsutaan, on Jumalan sana. Ja taivaiden sotajoukko liittyi häneen valkoisilla hevosilla ja pukeutuneina valkoisiin ja puhtaisiin vaatteisiin. Ja heidän suustaan lähti terävät miekat, joiden kautta kansakunnat tapetaan. Ja hän on paimentava heitä rautaisella sauvalla. Ja hän on tallaava sen Jumalan vihan viinipuristamon, hänen, joka ylläpitää kaiken. Hänen vaatteisiin kylkensä päälle kirjoitettu nimi, kuningasten kuningas ja herrojen herra. Ja minä näin toisen enkelin seisovan auringossa. Ja hän huusi kovalla äänellä ja sanoi linnuille, jotka lentävät taivaiden keskellä. Tulkaa, kokoontukaa valtavalle Jumalan aterialle. Syömään kuninkaiden lihaa ja tuhannen päämiesten lihaa ja sotilaiden lihaa ja hevosten lihaa ja niiden yllä istuvien ja vapaiden lihaa ja palvelijoiden lihaa ja pienten ja suurten. Ja minä näin olennon ja sen sotajoukot ja maan kuninkaat ja heidän palvelijansa kokoontuvan sotimaan häntä vastaan, joka istuu hevosen yllä. Ja hänen palvelijoitaan vastaan. Ja olento vangittiin, ja sen kanssa valheen profeetta, joka teki merkkejä sen edessä, joilla se vietteli nämä, jotka ottivat olennon merkin, ja nämä, jotka palvoivat patsasta. Ja molemmat laskeutuivat ja heitettiin mereen, joka palaa tulta ja tulikiveä. Ja loput tapettiin hevosten yllä istuvan miekalla, joka lähti hänen suustaan, ja kaikki korppikotkat tulivat täyteen heidän lihoistaan. 20. luku. Ja minä näin, taivaista laskeutui toinen enkeli, jolla oli mukanaan syvyyden avain ja kädessään valtavat kahleet. Ja otti kiinni lohikäärmeen, sen ensimmäisen käärmeen, hänet, joka on paholainen ja saatana, ja sitoi hänet tuhanneksi vuodeksi. Ja heitti syvyyteen ja sulki, ja sinne töi sen yläpuolen, ettei se enää piettele kaikkia kansakuntia. Näiden jälkeen hänet annetaan vapaaksi vähäksi aikaa. Ja minä näin istuimia, ja niiden ylle istuttiin.
ja heille annettiin tuomio, niille, jotka ovat leikattu pois Jeesuan todistuksen tähden ja Jumalan sanan tähden, sillä nämä eivät palvoneet olentoa tai patsasta, eivätkä ottaneet merkkiä otsansa tai käsiinsä, jotka elivät ja hallitsivat 1000 vuotta Messiaan kanssa. Tämä on ensimmäinen ylösnousemus. Siunattu ja pyhä hän, jolla on osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Ja häneen ei toisella kuolemalla ole valtaa, vaan on oleva pappi Jumalalle ja hallitseva Messiaan kanssa 1000 vuotta. Ja kun 1000 vuotta on päättynyt, päästetään saatana vankilastaan. Ja hän lähtee viettelemään kaikkia kansakuntia maan 4 ääressä, Googia ja Magogia, kootakseen heidät sotimaan. Niiden määrä on kuin meren hiekka. Ja he sotivat aukean maan päälle ja ympäröivät kaupungin, pyhien lepopaikan ja rakastetun kaupungin, ja tuli laskeutui taivaista, Jumalasta, ja söi heidät. Ja paholainen heidän viettelijänsä heitettiin tuleen ja tuli kiven mereen, jossa on se olento ja väärä profeetta, ja heitä kidutetaan päivällä ja yöllä aina ja iankaikkisesti. Ja minä näin suuri valkoinen valtaistuin, ja sen yllä istuja, jonka kasvojen edestä pakenivat maa ja taivaat, eikä niille löytynyt paikkaa. Ja minä näin kuolleet, suuret ja vähäiset, seisomassa valtaistuimen edessä. Ja kirjat avattiin. Avattiin toinen kirja, joka on tuomion, ja kuolleet tuomittiin niin kuin heidän teoistaan oli kirjoitettu siinä kirjassa. Ja meri antoi kuolleet, jotka siinä olivat, ja kuolema ja Seol antoivat kuolleensa, ja jokainen heistä tuomittiin tekojensa mukaan. Ja kuolema ja Seol heitettiin tulimereen. Tämä on lohikäärme kuolema. Ja se, joka ei löytynyt kirjoitettuna elämän kirjassa, heitettiin tuliseen mereen. Ensimmäinen luku. Ja minä näin uudet taivaat ja uuden maan, sillä ensimmäiset taivaat ja ensimmäinen maa olivat poissa, eikä merta enää ollut. Ja pyhimmän kaupungin uuden Jerusalemin minä näin laskeutuvan taivaista, Jumalan vierestä, valmistettu kuin morsian sulhaselleen kaunisti. Ja minä kuulin taivaista suuren äänen, joka sanoi, katso, Jumalan lepopaikka ihmislasten kanssa, ja hän lepää heidän kanssaan, ja tämä on oleva hänen kansansa, ja hän, Jumala, on heidän kanssaan, ja hän on oleva heille Jumala. Ja hän on pyyhkivä kaikki kyyneleet heidän silmistään, eikä kuolemaa ole enää oleva, eikä surua, eikä vanhuutta, eikä sairautta ole enää oleva hänen ansiostaan. Ja minä kuljin, ja valtaistuimen yllä istuva sanoi minulle, katso, minä teen uudeksi kaiken. Ja hän sanoi minulle, kirjoita, nämä sanat ovat luotettavat ja totuudet. Ja hän sanoi minulle, se on tehty, minä olen Alef ja minä olen Tav, alkulähde ja täyttymys. Minä annan janoavalle elämän veden lähteestä ilmaiseksi. Ja joka voittaa, hän perii nämä, ja minä olen oleva hänelle Jumala. Ja hän on oleva minulle poika. Mutta pelkurit ja epäuskoiset
ja pahat ja saastaiset ja murhaajat ja noidat ja huoraajat ja epäjumalien palvojat ja kaikki valehtelijat. Heidän osansa on veressä, joka palaa tuulta ja tulikiveä, joka on lohikäärme kuolema. Ja tuli yksi seitsemästä enkelistä, niistä, joilla oli ne seitsemän astiaa täynnä, seitsemää viimeistä vitsausta. Ja hän puhui kanssani sanoen, tule minä näytän sinulle morsiamen, karitsan vaimon. Ja hän kantoi minut hengessä korkealle ja suurelle vuorelle ja näytti minulle pyhimmän kaupungin, Jerusalemin, joka laskeutui taivaista Jumalan vierestä. Ja sillä oli Jumalan kirkkaus, ja sen valkeus oli kalliiden kivien kaltainen kuin jaspis, ja olemus kuin kristallinen. Ja sillä oli korkea ja suuri muuri, ja sillä oli 12 porttia, ja porttien yllä 12 enkeliä, ja siihen oli kirjoitettu ne nimet, jotka ovat Israelin 12 sukukunnan nimet. Idästä 3 porttia, ja pohjoisesta 3 porttia, ja etelästä 3 porttia, ja lännestä 3 porttia. Ja kaupungin muurilla oli 12 perustukset, ja niiden yllä pojan 12 apostolin nimet. Ja hänellä, joka puhui kanssani, oli yllään kultainen mittaruoko, mitatakseen kaupungin ja muurin. Ja kaupungissa oli 4 puolta asetettuna, ja pituus sama kuin leveys, ja hän mittasi ruoolla kaupungin yltä. 12 000 stadiaa, pituus ja leveys ja korkeus ovat samat. Ja hän mittasi sen muurin 144 kyynärää sellaisen ihmisen mitalla, joka on sanan saattaja. Ja muurin rakennus oli jaspista, ja kaupunki puhdasta kultaa, puhtaan lasisen kaltainen. Ja kaupungin muurin perustus oli kaunistettu kalliilla kivillä, ja ensimmäinen perustus jaspis, ja toinen safila, ja kolmas karkidon, ja neljäs smaragdi, ja viides sardion, ja onyx, ja kuudes sardion. 7. kivi oli kultainen, ja 8. parola, ja 9. tapaasi, ja 10. krisparsa, ja 11. hyasintti, 12. ammotisis. Ja 12 porttia oli 12 helmeä, yksi jokaiselle. Ja kaikki portit olivat yhdestä helmestä, ja kaupungin katu kuin puhdasta kultaa. Se on kuin lasinen. Ja temppeliä minä en siinä nähnyt, sillä Herra Jumala, hän, joka ylläpitää kaiken, on temppeli. Ja karitsalle ja kaupungille ei tarvita aurinkoa, eikä kuuta valaisemaan, sillä Jumalan kirkkaus valaisee sen, ja karitsa on sen lamppu. Ja kansakunnat vaeltavat sen valkeudessa, ja maankuninkaat tuovat sille kunniaa. Eikä sen portteja suljeta päivällä, sillä yötä siellä ei ole oleva. Ja sille tuodaan kansakuntien loiston ja kunniat. Eikä siellä ole oleva mitään pahaa, eikä saastuttajaa, eikä valehtelijaa, vain nämä, jotka ovat kirjoitetut karitsan kirjassa. Toinen luku. Ja hän näytti minulle puhtaan elämänveden virran, joka oli kirkas kuin kristalli. Ja se lähti Jumalan ja karitsan valtaistuimesta.
ja keskellä kadun vieressä ja virran varrella on elämänpuu, joka tuottaa 12 hedelmää ja antaa hedelmänsä joka kuukausi, ja sen lehdet ovat kansakuntien terveydeksi. Eikä mitään kirousta ole siellä oleva, ja Jumalan ja Karitsan valtaistuin on siinä oleva, ja hänen palvelijansa palvelevat häntä. He näkevät hänen kasvonsa, ja heidän otsissaan on nimi. Eikä yötä siellä ole oleva. Eikä siellä tarvita valoja ja lampuja, eikä auringon valoa, sillä Herra Jumala valaisee heitä, ja on heidän kuninkaansa, ja aina ja iankaikkisesti. Ja hän sanoi minulle, nämä sanat ovat luotettavat ja totuudet. Ja Herra Jumala, joka on pyhien profeettojen henki, lähetti enkelinsä näyttääkseen palvelijoilleen, mitä on annettu tapahtuvaksi hetkessä. Ja katso, minä tulen hetkessä, minun siunaukseni sille, joka pitää tämän kirjan profetiansa. Minä olen Johannan ja näin ja kuulin nämä, ja kun minä näin ja kuulin, minä kaaduin palvomaan sen enkelin jalkojen edessä, joka näytti nämä minulle. Ja hän sanoi minulle, näkijä, älä, minä olen palvelijasi ja veljiesi, profeettojen ja niiden, jotka pitävät tämän kirjan profetian sanat, palvo Jumalaa. Ja hän sanoi minulle, älä sinetöi tämän kirjan profetian sanoja, sillä aika on lähellä. Ja paha tehköön enemmän pahaa ja tyhmä tyhmyyttä, ja vanhurskas vanhurskautta ja pyhät pyhitetään. Katso, minä tulen pian, ja minun palkkani on minun kanssani, ja minä annan jokaiselle tekojensa mukaan. Minä olen Alef, ja minä olen Tav, ensimmäinen ja viimeinen, ja alkulähde ja täyttymys. Siunaukset niille, jotka tekevät hänen käskyjään. Hänellä on oleva valta elämän puuhun, ja he saavat astua sisään kaupungin porteista. Ja haureelliset ja murhaajat ja epäjumalien palvojat jäävät ulkopuolelle, ja saastaiset ja noidat ja kaikki näkijät ja valheiden tekijät. Minä, Jeshua, olen lähettänyt enkelini todistamaan näitä keskellänne seurakunnan edessä. Minä olen juuri ja Daavidin jälkeläinen, ja olen teidän kanssanne, ja se kirkas aamutähti. Ja henki ja morsian sanovat, tule. Ja joka kuulee, sanokoon, tule. Ja joka janoaa, tulkoon ja ottakoon elämän vettä ilmaiseksi. Minä todistan jokaiselle, joka kuulee tämän kirjan profetian sanat. Se, joka laittaa niihin lisää, Jumala on laittava hänen päälleen tässä kirjassa kirjoitetut vitsaukset. Ja se, joka poistaa tämän kirjan profetian sanoista, Jumala on poistava hänen osansa elämän puusta ja pyhimmästä kaupungista, niistä, joista tässä kirjassa on kirjoitettu. Näiden todistaja sanoi, kyllä minä tulen hetkessä. Tule Herra Jumala Jeshua. Herramme Jeshuan Messiaan siunaus olkoon kaikkien pyhien kanssa. Aamen.